Reetta Kortessalmi-Säkkinen Kuusamosta. Kiinteistövälitys LKV Saaka Oy on 37 vuotta vanha yritys, ensimmäiseltä nimeltään LKV Seppo Riekki. Tässä kuvassa on meidän porukka, eli yhtiökumppanini kanssayrittäjä Juuso Kallinkoski. Sitten siinä on meidän 2 Jaanaa. Meillä kauppa käy ja kohteet kiertää, eli siellä on myös sana kiirii. Meillä on myös erinomainen näkyvä liiketila keskellä Kuusamon keskustaa. Henkilöstön tunnettavuus ja osaaminen tiedetään alueella, koska yhtiöllä on pitkät perinteet ja juuret. Mulla on yksityinen, paikallinen ja ketjuriippumaton yritys, jota asiakkaat arvostaa todella paljon. On myös talvella saatettu mennä moottorikelkalla tai lumikengillä näyttämään tontteja ja hiihetty päätien varrelta mökeille ja tehty mökkikauppaa keskellä kaamosaikaa. Kaikista isoimmat portaalit on meillä olemassa ja sitten tietenkin sosiaalinen media on tärkeässä roolissa tänä päivänä. Sen lisäksi perinteiset ikkunakortit ja digitaalinen näyttö meidän liiketilan ikkunassa. Monesti tälle näytölle ja näille ikkunakorteille on ihan jono iltasella. Ne on tykättyjä perinteisiä juttuja. Meidän vuosi on ollut aivan erinomainen, plus 70% kasvu verrattuna samaiseen aikaan viime vuonna. Se merkitsee meille apua, tukea ja koulutuksia. On käytetty Intran asiakirjoja ja lomakkeita ja onpa joskus soittanut sinne lakineuvontaan. No mä väittäisin, että me ollaan pohjoisin kovin ja vanhin yritys. Asiakkaan saama erinomainen asiakaskokemus on meidän prioriteeteissa ykkönen.